Nyt hampaton läski syön koiran paskaa paskalla. Siis en paskaa. Ja tällainen mehu jää. Otetaan sakset ja... Oho. Oi. Joo, tämä on sun paska makuinen kusijääni. Hyvältä tuoksuu, niin maistetaan. Okei, paskaa mehu jäätä. Vähän toi paska tuossa tulee, mutta ei se... Suosittelen kyllä syömään mehu jäätä paskalla. Ja 5/5.